täältä saa vitamiineja, täältä saa luonnon kosmetiikkaa, täältä saa kodin tarvikkeita, muun muassa ekologisia puhdistusaineita. Ja sitten meillä on täällä myös tällaisia hivenainevitamiinimittauksia ja analyysejä. Nyt esimerkiksi hiuspohjan analyysi seuraavana. Suosituin tuoteryhmä on eittämättä rautavalmisteet tällä hetkellä. Näin sopivasti lomien jälkeen niin tuntuu monella olevan se puhti poissa, että rautaa käydään kovasti hakemassa. No, apua haetaan ihan kaiken näköistä vatsavaivaa paljon ihmisillä, unettomuutta, yöheräilyä, sit hormonaalisia vaivoja, väsymystä. Ihan laidasta laitaan. Ensinnäkin apu on yksilöllistä. Ei ole olemassa kahta samanlaista identtistä vaivaa, näin sanoakseni. Niin kun mulla on tapana kuunnella sitä ihmistä kyllä ja kysellä aika perinpohjaisesti ennen kuin mä rupean hänelle mitään tuotteita valitsemaan tuolta hyllystä. Että mä en niin kun lähde siihen ensimmäiseen maitohappopurkkiin, minkä asiakas on ehkä ajatellut itselleen ottavansa. Että mä olen tällainen vähän salapoliisi, että mä tykkään tehdä vähän salapoliisityötä lainausmerkeissä ennen kuin sit suosittelee hänelle niitä tuotteita. Täällä on ihan eittämättä Munkkiniemen paras teevalikoima. Se kannattaa tulla ihan itse toteamaan paikan päälle.